Niin, siinä on mun kaverit, joo. No, oikeesti mulla ei ole kavereita, vaan yksi. Ne oli vaan jotain tuntemattomia, kenen luokse mä menin ja sanoin, että on muka mun kavereita. Niin. Toikin joku tuntematon. Jäätelöä! Juu, että sikäli. Eli oltiin tosiaan tänään Iidan kanssa Tampere-kuplissa ja sieltä selvitty kotia asti ja jalat on ihan spagettia ja väsyttää ihan mukavasti. Mutta oli tosi kiva päivä ja mä kuvasin pieniä pätkylöitä sieltä, niin mennään katsomaan mitä kaikkea sieltä löytyi. En tiedä tuleeko tästä hirveän pitkää videota, mutta ainakin jonkun verran sain kuvattua. No Iida, mikä on tunnelma? My day, pire my day. Siis mä kuvaan. Kuvat meitä. Seinään. Sä olit näitä numeroita vieressä kai. No, ihan se sulla. No, okei, kuva tässä. Ai. Alkoiko se nyt? Joo, siis se kuvaa koko ajan. Miten Nyt ollaan silleen. Mulla on silleen tälleen näin. Ja sitten mä oon silleen. Mä kaadun, koska mä olin tälleen. Voi vittu. Mä olin tälleen näin. Uudestaan. Mä olin tälleen näin. No siis mä olin jalkapäällä. Mä olin näin lähempänä, koska sitten kun mä tuun sieltä. Niin. King Daddy! Se oli ihan riittävän pitkä. Kuinka pitkä se oli? Joo, se oli ihan hyvä. Mikä meno itse? Vitun hyvä. Sairaan hyvä. Tällainen hyvä meno. Ei, ota tää. Vittu. Halkasali, kiitos. Nyt on suora. Niin mäkin suo. Mut sä oot paikalla. Niin hyvä sokeria. Oi kamala kun törmäsin hirveä minä. Voit sä ottaa oikeita nyt? En mä tiedä mitä mä kuvaan, mä oon kuvaa. Okei, nyt sä voit laittaa nää. Ei niin, että kun mä kuvan. Moi. Jee! Katsotaan vaan se pätkä, miltä se näyttää. Se on vaan järkyttävältä, koska mä olin se... Kun mä yltäisin. Hiljasta, ettei käytävälläkään välissä ketään, niin me pystyttäis ehkä kuvaamaan se niinku täällä sisälläkin. Niin, se voi olla mahdollista. Hei kamera. Joo, täälläpä koskarissa. Mun pitää olla tälleen, hetki mä tuun samalle raportin. Näin. Niin järkyttävän näköinen. Vitun isot silmät. Joo. Vitun isot silmät. Tai ei oikeastaan, mun silmät on aika pienet. Mutta onneksi meikki tekee ihmeitä. Joo, täällä Jukki ja... Jukki ja Juno. Ne Jukki. Niin. Voisitte kuunnella kuin tyhmältä näyttää, kun mä pidän tätä kameraa tässä ja kävelee jossain vitu No ei se koskarissa. haittaa. Onks se fiksu? En. Onks se fiksumpi kuin mä? En. Onks se fiksumpi kuin Olo? En. Sä oot siis tyhmin. Joo, mä oon idiootti. Rani oli hyvä juttu, eli tyhmät tietää. Mitäs päin meidän kannattaa olla tälleen? No sille lailla, että me näytään siinä. Niin näytäks me silleen niinku hyvin? En mä tiedä. Mikä meillä on? Ihan vitu jees. Mikä meillä on? Mikä meillä on? Mikäs teillä on meno täällä konissa? Erittäin loistavaa. Haittaako YouTubeen pääseminen? Ei tietenkään. Mahtavaa. Miten on päivä mennyt? Oikein mainiosti. Entä siellä?
Juu! Paras vastaus. Mitenkäs sulla on koni mennyt? Hyvin on mennyt. Onko tullut paljon tehtyä kaikkea? Oikeastaan vaan mä olin myyntipöydällä. Tuliko ostettua paljon mitä? Kyllä mä ostin aika paljon, että kaikki rahat ja meni sinne. Jotenkin perus aina konissa. Mites teillä, mikä meno? Niin näköjään. Te päästä sitten YouTubeen, että tuo Ilmekin. Ei! Aivan vaan. Näyttää olevan hyvä meininki. Erittäin hyvä meininki. Erittäin hyvä. Ei vastauksia muuta kuin yhdeltä. Mahtavaa. Mikä meno? Hyvä! Pääsitte YouTubeen. Jee. Ihana. Kunnissa on aina hyvä meininki, tulkaa tänne. Niin, siinä kuulitte. Kivaa. Mahtavaa. Aina kiva uusia ystäviä. Tässä oli tää mun My Day täältä Tampere-kupliista. Kiitos kun katsoit videon ja jos pidit jätä likeä, jos taas et niin paina dislikeä, laittakaa kanava tilaukseen ja jättäkää kommenttia alapuolelle. Ja me katsotaan seuraavassa videossa. Tikka kuittaa!